Katsotaan seuraavaksi esimerkki, kuinka ScudoProlla hoidetaan urakkatietojen ilmoittaminen. Aloitetaan urakkatietoihin liittyen työmaan perustietojen hallinnalla. Valitaan hanke ja mennään hankkeen perustietoihin. ScudoPro sisältää kaikki tarvittavat kentät verottajailmoitukseen liittyen. Näitä ovat muun muassa työmaa-avain, osoitetiedot sekä työmaan yhteyshenkilö. Urakkasopimuksiin liittyvät yritykset ja niiden tiedot hallitaan puolestaan hankkeen toimittajarekisterissä. Kustakin toimittajasta tallennetaan tarvittavat tiedot juuri oikeassa muodossa. Varsinainen urakkasopimus kirjataan ScudoPron tilausnäkymässä. Katsotaan seuraavaksi yksittäisen sopimuksen tietoja. Tärkeimpiä ilmoituksessa vaadittavia tietoja ovat tietenkin urakan toimittaja, urakan alku- ja loppupäivämäärä sekä tietyt erityislisäykset, muun muassa toimeksiannon laji, eli onko kyseessä urakointi, työvoiman vuokraus vai jatkuva kunnossapitotyö. Urakan kokonaisarvo määräytyy tilausrivien summan perusteella. Urakkaan kohdistuneet toteutuneet kustannukset, eli ostolaskut, löytyy ScudoPron laskutietonäkymän kautta. Yksittäisen laskun osalta tiedot ollaan tallentaa suoraan ScudoProhon tai siirretty automaattisena tiedonsiirtona yrityksen taloushallinnosta. Varsinaiseen urakkatietojen ilmoittamiseen liittyen olemme kehittäneet ScudoProhon erilliset toiminteet, jotka keräävät ilmoituksessa tarvittavan tietosisällön valmiiksi Verohallinnon määrittelemään sähköiseen formaattiin. Tähän liittyen onkin erityisen tärkeää huomioida, että Verohallinnon palvelu hyväksyy vain sähköisen ilmoitusmenettelyn, eikä tiedon lataaminen mene läpi, mikäli tietosisällön formaatti ja muoto on virheellinen. ScudoPro listaa projektin urakkailmoitukset luetteloon, jossa nähdään ilmoituskuukausi, ilmoituksen tyyppi, ja jos perusilmoitusta tarvitsee esimerkiksi alkaa muuttamaan, päästään täältä kätevästi tekemään uusi korjaus tai poistoilmoitus. ScudoPro sisältää selkeän liikennevalotyyppisen mekanismin, joka ilmoittaa, onko ilmoituksen tietosisältö oikein. Punainen rasti kertoo, että ilmoituksessa on jotain korjattavaa. Tämä onkin yksi tärkeimpiä ominaisuuksia. ScudoPro sisältää oikeellisuuden tarkistuksen, joka listaa kaikki ne asiat, joissa on niin sanotusti muotovirheitä ja jotka estävät tiedon läpimenemisen. Varsinaista ilmoitussisältöä päästään myöskin katsomaan. Tässä rakenne juuri siinä muodossa kuin se Verohallinnon pitää toimittaa. Katsotaan lopuksi vielä esimerkki yksittäisen urakkailmoituksen tekemisestä. Ilmoituksen tekeminen lähtee liikkeelle valitsemalla ilmoituksen tyyppi, perus-, korjaus- vai poistoilmoitus, sekä valitsemalla ilmoituksen jakso. Seuraavaksi tarkastetaan ilmoitusvelvollisen omat perustiedot. Tämän jälkeen voidaan edetä urakkatietojen listaukseen. Täällä nähdään, että esimerkiksi työmaan yhteyshenkilön osalta on virheellistä tietoa, puhelinnumero ei ole kansainvälisessä formaatissa, korjataan se, ja näin nähtiin, kuinka ScudoPron tarkistusmekanismi toimii. Varsinaiset urakkatiedot listataan omaan näkymään, jossa näkyy voimassa olevat sopimukset, niiden toimittajat sekä urakkasummat sekä katsantajaksolta maksetut, laskutetut toteumat. Näidenkin osalta liikennevalomekanismi kertoo, onko yksittäisen sopimuksen tiedot oikein. Vihreä kertoo, että kaikki kunnossa, ja punaisen rastin kautta päästään katsomaan, että joku tieto on vielä väärin. Tässä tapauksessa urakoitsijan puhelinnumero ei ollut kansainvälisessä formaatissa.
näin me olemme saaneet tehtyä korjauksen kyseiseen sopimukseen. Seuraavassa vaiheessa nämä tiedot lähetetään sähköisessä muodossa Verohallinnon palveluun.